Yritän lyhjentää suomeksi ja puhua nyt suomeksi. Ja pahoittelen, jos mun suomi ei olisi niin, niin kuin hyvä. Hyvä toveri, Iranin kommunistisen puolesta minulta lämpimät ja vallankumouksellisimmät terveydykset. Hyvät kaveri, te kaikki puhuitte tästä finanssikriisistä paljon, joka on niin kuin nähden kaikkialla. Ja paljon köyhyyttä ja lamaa ja työttömyyttä on aiheuttanut yhteiskunnassa ja kaikki niin kuin, pahoja seuraamuksia tuottanut työllisten luokalle. Ja me ollaan nähty niin kuin, kaikenlaista. Mä asun Suomessa ja olen nähnyt täällä paljon protesteja ja valtavia mielenosoituksia. Varsinkin Euroopassa, Portugalissa, Espanjassa, Kreikassa ja muissa maailmassa. Ja nämä on tosiaan ollut valtavia, mutta valitettavasti eivät vielä johtuneet mihinkään ja vielä siellä EU-komissio tekee kaikki mitä ne haluaa. Ja tästä syystä pitäisi oikeastaan olla niinku huolissaan. Ja tämä tarkoittaa, että vaikka ne AY-liikkeet ovat tehneet paljon työläisten puolesta, mutta heidän reformistipolitiikat eivät auttaneet ja tarvitaan lisää roolia kommunisteista. Ja tämä rooli on tähän asti niinku puuttunut varsinkin Euroopassa. Kommunistit ovat tosiaan niinku olleet heikkoja ja ne tiedetään niinku syystä. Ja tästä takia on tärkeää niin sanoa mun eurooppalaisille kavereille, että heidän pitäisi nyt ryhtyä tekemään lisää töitä työläisten kanssa ja mennä heidän keskelle työläisten liikkeelle, sanoa heille, että tai selittää heille, että oikeastaan tämä kriisi ei saa niinku ratkettua kapitalistisella ratkaisulla, vaan tehtävänä on se, että meidän pitäisi kaataa tämä koko kapitalistijärjestelmä. Tämä on ainoa ratkaisu, tämä on vaikea, mutta tämä on ainoa ratkaisu, jos haluaa lopettaa tämä moderni orjuutta, mitä me eletään Euroopassa ja koko maailmassa. Mä haluaisin myös, varmaan te kaikki niin tästä tiedätte, mutta haluaisin myös vähän Iranin tilanteesta sanoa ja sen lopuksi myös vähän mun suomalaistovereille. Mä itsekin asun Suomessa ja tämä on tosiaan mulle tärkeää, että kommunistit Suomessa onnistuvat. Kuitenkin Iranissa meillä on islamilainen hallitus ja se asuu syvässä ekonomisessa ja, tai taloudellisessa ja politiikassa kriisissä. Niin kuin, tämä on niin syvä, että ennen ei ole niin kuin tällaista syvä kriisiä ei ole nähty ennen Iranin yhteiskunnassa. Tämä jatkuva maailma kriisi myös Iranissa on nähty ja tämä kriisi ja myös kaksi vuosikymmentä neoliberaalista politiikassa, joka on niin kuin sanottu Iranin IMFin ja Maailmanpankin kautta Iranin hallitukselle. Tämä on aiheuttanut paljon ongelmia ja työttömyyttä ja kärsimystä ja kaikki Iranin työläisille. Ja nämä sanktiot, joka on pantu niin kuin Irania vastaan oikeastaan, se ei mitään aiheuttanut ongelmia hallitukselle, se vaan aiheuttaa enemmän ongelmia kansalle ja tämän takia meidän kommunistit pitäisi vastuuta tällaista sanktioa. Kuitenkin hallituksella on yliön raha käsissä ja sillä ei ole mitään ongelmaa, mutta toisella yhteiskunnassa joka päivä nähdään, että ihmiset tehtävät suljetaan ja ihmiset joutuvat työttömyyteen.
Ja näitä on aiheuttanut näitä niinku kriisien takia on ollut paljon tai joka päivä oikeassa, mä en sieltä että kun varmaan seuraa Iranin tilannetta, mutta joka päivä on siellä protesteja ja mielenosoituksia osoituksia joka puolella Irania. Ja vaikka nämä ei ole niinku kaikki niinku yhteneitä, ne on niinku tapahtuu pienissä ryhmissä eri puolilla Irania, mutta nämä on aiheuttanut jotenkin huolta meidän hallitukselle. Ja tämän takia ne oikeastaan niinku ovat taloissaan, että mitä siellä Pohjois-Afrikassa ja Lähi-idässä tapahtui, myös tapahtui Iranissa. Ja tämän takia eri poliittiset ryhmät Iranin hallituksessa yrittää löytää ratkaisuja näillä ongelmilla, mitä meillä on Iranissa, mutta kun niitä ei löytä, ja tämä on myös aiheuttaa niin myös niitä hallituksessa itse. Jos meillä on perjantaina presidentinvaalit Iranissa, ja siellä on ollut paljon ihmisiä niin kuin ehdokkaita, mutta kun siellä se niin kuin johtaja katsoi niin, että paljon meitä ei ole kelvotettuja tulla presidentiksi, ja heitä on niin kuin pantu pois, vain 7 on voi niin kuin jatkaa presidentiksi tai ehdokkaaksi. Ja ne niin kuin kiristäneet tämä koko kampanja niin, että ne ei halua mitään sellaista aukkoa. Esimerkiksi mitä tapahtuisi niin 4 vuotta sitten Iranissa ne levottomuudet, että ne ei halua, että sitä tapahtuu. Eli ne on, niin kuin, haluaa kontrolloida vaalia niin hyvin siellä Iranissa. Ja myös nyt kun näitä asioita tapahtuu Iranissa, myös bourgeois-oppositiot Iranissa, nekin seuraa tätä tilannetta ja ne niinku pelkäävät, että vallankumousta tapahtuu Iranissa ja ne haluaa tätä. Tämän takia ne on, niinku, heillä on ollut paljon neuvotteluja imperialistien kanssa, USA, Britannian, Ranskan ja muiden iso maiden kanssa siellä Pariisissa ja ne haluaa oma ratkaisu Iranin tilanteeseen. Ja jos Iranissa tapahtuu jotain sama ratkaisu, mitä tuotiin sinne Egyptiin ja Tunisiaan tuoda myös Iraniin. Tämän takia Iranin kommunistisella puolueella on tosi tärkeä rooli kaiken näiden asioiden nähden. Iranin kommunistinen puolue on vaikutusvaltainen osa Iranin kommunistisesta liikessä. Ja meillä on oma televisio, oma radio, oma kaikki niin kuin mediakanavat ja meidän maanalaiset aktivistit Iranissa. Ja näiden kautta me yritetään saada lisää työläisprotesteja, naisliikeitä ja kaikki katuihin, että kaduille, että ne voi itse ratkaista tätä ongelmaa, mitä meillä Iranissa on, ettei anneta mitään mahdollisuutta muusua oppositiolle tai imperialistille tulla tekemään sitä, mitä ne haluaa tehdä Iranissa. Ja Iranin kommunistinen puolue päinvastoin nämä bourgeois-oppositiot. Ne haluaa, että työläiset, naisten liiket ja ne henkilöt, jotka tosiaan haluaa vapautta Iranissa, ne kukista islamilaisen kapitaalisen hallituksen Iranissa. Ja meidän ainoa ratkaisu, tai mitä me halutaan Iranin kommunistisena puolueen, että me kukistetaan tämä islamilainen hallitus ja saadaan edellytykset, joka vie meidän työläisten vallalle yhteiskunnassa. Myös tämän takia, kun mä sanoin siellä niin kokoontui kaikki ne
imperialisti ja bourgeoisia siellä Pariisissa. Ja koska meidän puolue tuntee itsensä myös vastuullinen puolue Iranissa, ja tämän takia se on koonnut 25 iranilaista vasemmisto- ja kommunista puolueita kokoontumaan siellä Berliinissä ja löytämään parhaita keinoja ja ratkaisuja Iranin tilanteeseen, jos jotain tapahtuu, ettei meillä olisi mitään ja tapahtuisi, mitä tapahtui Egyptissä ja Tunisiassa. Radikaalien ja kommunistien läsnäolossa tiedetään, tai poissaolossa tiedetään, mitä siellä tapahtunut Juan Muslimit ja ne islamilaiset taas vallassa ja ihmisten elämä ei mitenkään muuttunut. Loppujen lopuksi, anteeksi, että se on tämmöinen niin pitkä, haluaisin sanoa jotain mun suomalaiskavereille. Me ollaan oltu aina yhteistyössä ja me ollaan aina yhteistyössä ja tämä on tosi hyvät ja varmaan jatkuukin. Mä haluaisin sanoa, että Suomen kommunisteilla on ollut tärkeä rooli Suomessa. Kaikki nämä edut, mitä Suomen yhteiskunnassa hyödynnetään, tämä on niin kuin kaikki kommunistit ovat olleet sen takana. Ja kommunistien takana on ollut kaikki nämä AI-liikeitä. Mutta valitettavasti en voi näin nyt sanoa, miksi. Tämä on hyvä kysymys suomalaisia kavereille. Ainakin Euroopassa tiedän, että kaikki kommunistit liitetään Neuvostoliittoon ja sen hajoamiseen ja miten työläiset poistettiin valasta tai ei enää annetaan valtaan ja niin poispäin. Mutta mun mielestä tämä on nykyinen kriisi ja tilanne on tärkeä mahdollisuus suomalaisille kavereille mennä takaisin työläisten keskelle, selittää tämä ongelma heille, varsinkin mennä AY-liikeisiin, selittää nämä kaikki ongelmat, mikä tässä on. Ja koska me joka päivä kaikki kuullaan, mitä mediassa, televisiossa, mä en tiedä, lehdessä ja ihan kaikki bourgeois mediassa mä tarkoitan, selitetään oma näkökulmat kaikista asioista ja me kaikki tiedämme, että ne on väärin. Ja mä oon mitä täällä kuullut heiltä, se on se oikeat ongelmat ja oikeat ratkaisut, mutta jotenkin harmita, että ihmiset ei kuule kaikki nämä. Ja miten tämä? Mun mielestä teillä on tiedonantaja. Mun mielestä tiedonantaja pelkkä ei riitä. Teidän pitäisi olla vahvempi läsnäolo yhteiskunnassa. Mä en tiedä, onko se joku radion TVn kautta vai teillä pitäisi olla lisää aktiivisteja AY-liikeissä. Mä en tiedä miten, mutta ainakin pitäisi mennä takaisin työläisten ja AY-liikeisen kesken. Se on tärkeää. Loppujen lopuksi minulla ei ole mitään, vaan toivon uusille keskustelijoille kaikkien onnistumista ja sanon eläköön sosialismi, eläköön vapautta, tasa-arvoa ja työläisen valta. Kiitos.